Moro YouTube, tänään me pelataan Hypixelissä Skywarsia, mutta jälkeen auksestaan pari tämmöistä. Ja mä oon todella huono. Voi vitsi, miksi mä menin tätä kautta? Mä oon todella huono tossa Skywarsissa äkkimenoedes. Ja mun veli sanoo, että mulla on hyvä tuuri, kun mä saan kiittää. Ja kattokaa, vaikka mä en saa kiittää. Kato. Joo, se. No niin, mennään peliin. Siinä vitun se. Mennään vaikka mutta sanokaa tuossa kommenteissa, että mitä mä voisin pelata näistä pelimuodoista. Ei. Mä voisin mennä tähän. Mitä jummikaa? Tämä. Mä voisin mennä vaikka tähän. Sanokaa muuten kommenteissa, miten tää mikki pitäisi olla nyt sottakuikaarhella, koska mä laitan nyt se silleen aika ylös. Ja sille en ylös. Sanokaa muuten kuinka... No joo, ei mitään. Joo, ehkä mä enemmän no niin, lähdetään, koska meillä ei ole mitään hävittävää, jos me kuollaan. Ja sanokaa muuten sitä niinku, että monta niinku matchia mä vedän yhden kuvauksen aikana. Tuo FPS näyttää vähän huonolta nyt, mutta mä aion tästä lähteäkin hyökkäämään. Mä kyllä, jos joku sanoisi, että tuollahan ei ollut ketään. Joo, siellä ei ollutkaan. On niinku näin surkea parkourama. Ja sori, jos mä huon tohon mikkiin vähän liian kovaa. Juon samalla kun mä pelaan. 1, 2, 3. Nyt meni melkein 4. Ja. Tämän kun mä näytän semmosen YouTuben tästä. Nyt mä en pysty sitä kun mä auksin. Niin kun mulla pokasta mä pystyisin ihan helkatisti mä niinku sain aukistua ihan hemmetisti nyt teistä. Ja peli lähti nyt. Mun FPS saatte droppailee, jos te niinku katsotte tätä FPS. Tuosta vähän ruokaa ja pants. Ja nice. Tätä mä oon ottanut niinku, ja mä kuvaan niinku tätä varmaan miljoonaa kertaa tätä video, koska täällä saattaa niinku kuse olla niinku sillä. Kumpa nyt ei menis pilalle. Näin se varmaan mekka, kun mä sanon jo kaikille, että mä kuvaan. Ja taaskin mä menen tonne. Ja miksi mä menen tonne? Miksi mä en mene vaan tänne? Vinkkinä. No mä menen tänne. No tuopa tulla jotain. No. Ja minäpä tulen tonne, Emmanin. Ja mä
oikeasti olen todella huono. PvPs. Takaisin ykve ylös. Mä en oo hirveen motta kyllä. Ui saakeli! Ei, no niin, ripan biis. Olisiko mun järkevämpää niinku tippua vaikka midiin, kun että mä tapaan itteni näin. Noniin, nice! Nyt kun mä regenäisin, niin olisin valmis tappeluun. Jos joku uskaltaa tapella. Vähän snowballia. Ei saakeli! What? Sori jos mä huusin, mutta mitä ihmettä just kävi? Niinku moro Pinkku. Pitäähän joo, tästä tulee liian. Ja se olisi moro. Moro.